Semmonen leikki mulla. Joo, Manu ottaa sitä vähän pidemmän. Se on ihan hyvä. On semmoista muistoa. Onkohan meillä muku? Kyllä kai varmaan Tarjon kameran ottaa. Joo, tää on ihan niin. Tämähän oli pieni sauna ja pieni mökki ensin. Tähän purettiin ja rakennettiin semmoinen sauna. Joo, täällä on ollut tennisporukan kannalla silloin tällä. Mutta nyt Vuolisen 4. mies, näin se Vuolisen Timo. Se, joka oli sieltä Käräjältä. Ei tarjalaisia ollut, mutta kaikin puolin on mahtava juttu, että on päästy porukalla tänne tällä tapaa. Ja toivotan kaikkea hyvää ja ollaan täällä ihan sillä lailla rennosti ja vapaasti keskenämme ja tarkoitus on, että tässä saunotaan nyt ensinnä ja sitten ruokaillaan. Meillä ei ole mitään minuuttiohjelmaa eikä semmoisen mitään tarvetta, vaan aikahan meillä on täällä ihan 10 asti olla. Ja tuntuu se sillä lailla hyvältä, että nyt porukalla mennään tässä saunomaan. Me voidaan siellä olla tunti puolitoista saunotella ja sitten tullaan tänne ruokailemaan. Ja sitten ruokailun jälkeen olisi ihan hieno juttu, jos ja oikein hartaasti vaikka värinällä, jos vaikka kuulisi ja tulisi sitten tänne kanssa meidän keskuuteen ja leikitään tietysti semmoista yhteistä uusi piirileikkiä, vaikka pöytiä ympäri tässä. Jouluruokaa tarjo kunnon väki, raoistansa sen jo tonttu näki, Tip-tap, tip-tap, tipe, tip-tap, tip-tap. Pöydän päälle veitikaiset rientää Sä kyllä tonttu ilman lakkia. Kirkas silmät, silkohapset. Kyllä se nyt varmaan kuuli, jos se on tulossa. Kuuluuko mistään mitään kopinaa? Tuleeko kuuluu? Kauan meiltä nyt kuuluu. Kuuluuko täältä joku? Joeli hupsutteli, ei sitä... Kyllä se ei ole kuullut. Siellä on. Avaa äkkiä, nyt lähtee pois. Äkkiä avaa, avaa äkkiä. Tarviikos joulupukki apua? Ei oo tässä koppuroita. Onpas kiva, kun tuli. Kyllä on ollut pitkä matka. Pitkä matka niin. Ei tullut poroja eikä mitään, kun pukki on joutunut kävelemään koko matkaa.
Voi sitä löytyä. Nyt täytyy löytyä äkkiä istumapaikka. Nyt täytyy kyllä joulukuulle saada tuon. Metsää tohon. Kiltin tänne vaikuttammekin tuossa. Mä täällä paljon. Voi. Pukilla oli semmonen mieli, että te vähän laulisitte. Tykkäisitte, kun lapset laulaa. Pukki. Niin, semmosen joululaulu. Niin, Joulupukki haluaisi, että sille lauletaan. Laulu. Mitäs me vielä lauletaan? Mikäs laulu olisi? Niin, laula sitten. Kynttilälaulu vai? Niin. Mikä se on? No mikäs se olisi kynttilälaulu? Joiden mielestä joulupukki pitäisi laulaa kynttilälaulu. Sen verran niin hienosti jätyi. Kiva pukki. Niin, no ihan. Niissä lukee, täytyy lukea täältä. Odota, Mari lukee. Joelille. Sano Pukille kiitos. Sano kiitos Joel. Joo, tässäkin on ne. Julialle. Ja Ronjalle. Oliko kaikille lapsille? On ne silmät siellä. Mä oon pakkanen pistänyt. Niin, kun siellä on pakko, sillä meillä tuon pukke pitää niin ja oikein jakaa sen joulun. Juhannisen Timo. Se, joka oli sieltä. Sieltä kädeltä. Ei karjalaisia ollut, mutta kuitenkin tuolta.